Jos tähän jos laittaisi sen säteittäisen... Mulla on säteittäin kotona. Mä meinasin nyt Se on laittaa, muuten, niin se on erittäin mä rakennan hyvä. tästä, kato kun tää on se oikea mitta. Pakkilaatikko. Joo. Tää Se on kato vähän nimittäin pitkä. paras lääkäri, mitä on Nää on kaikki ihan muut. hyvänäköistä tavaraa. Joo, nää vaikutti, niin mä otin 3. Sitten on tossa on katso toi vauhtipyörän puu ja sitten on näin niin tähän kun rakentaa se säteittäin laatikko. Joo. Ja siinähän on... Onpa haudan vakavaa porukkaa. Jotkut on niin kovaa, ettei tarvitse. Mulla katkesi Niin se ja mä... sädelaake se. Joo. Mulla on hyllyssä semmonen. Mie laitoin sen. Ja minäkin laitoin, se on todella... Se on se semmonen... Joo, Saimme peen. tästä. Mullakin on semmonen...